Terhon vaalikampanja esittää yhteistyössä Tertuotannon ja Riksumedian kanssa vaalivideon Terho Turunen. Minä olen Terho Turunen. Olen 18-vuotias nuori aikuinen ja kansalaisvaikuttaja Hyvinkäältä. Minulle on tärkeää, että nuorilla on oikeasti vaikuttamismahdollisuuksia kaikilla yhteiskunnan tasoilla, etenkin seurakunnissa, mutta myös koko kirkon tasolla. Haluaisin järjestää erilaisia tapahtumia seurakunnassa ja kirkossa ja olla monissa eri rooleissa tapahtumajärjestelyissä. Haluaisin myös tulevaisuudessa olla mukana kehittämässä nuorten ideoimis-, aloite- ja kuulemistoimintaa seurakunnissa ja koko kirkossa. Nuoret ovat seurakuntien ja kirkon suuri voimavara, koska ilman tämän hetken nuoria ei olisi kirkkoa ja seurakuntia tulevaisuudessa. Ollaan aktiivisia seurakuntien ja kirkon kehittäjiä nyt ja tulevaisuudessa. Ilman nuoria ei ole kirkkoa. Äänestetään siis Terho Turunen Petskun eduskuntaan kaudelle 2024. Nuorissa on tulevaisuus. Terhossa on nykyhetki.